Eli mä oon Tomi Laaksonen, nyt toimin niin keittiömestarina niin Viking Linella täällä MS Gabrielalla. Ja, et mä oon niin, ollut 6 vuotta Suomen kokkimaan joukkueessa aikanaan ja työskennyt tässä niin Helsingissä pääsääntöisesti ja sitten Ruotsissa jonkun verran. Nyt ollaan tosiaan tässä No Name -ravintolassa, mikä on uusi täällä Gabrielalla. Tämä on tämmöinen 26-paikkainen, niin tämmöinen pikkuravintola, missä on niin menyitä 7-9 ruokalajia. On niin kuin alkukantaisuus, että sitä ollaan niin kuin pyritty, että jos vertaa esimerkiksi niin kuin pleitti, mikä on niin kuin Mariellalla, niin se oli semmoinen vähän niin kuin maailmanloppu, niin tämä on niin kuin semmoinen uuden alku sitten taas. Että ja siinä, että niin kuin vanhoja tekniikoita vähän uudella tavalla. Tosiaan täällä on kaikenlaista, että nyt täällä on ankan sydäntä, paahdettua selleriä, uniselleriä, erilaisia ja sitten fermentointi on semmoinen ja pikkelöinti, niin se on aika kovasti tässä. Mutta tosiaan noita niin kuin trenditekniikoita ja semmoisia niin aika paljon. Yritetään niin kuin tuoda se tuote esiin semmoisena kuin se on, että jos sä syöt porkkanaa, niin sä syöt porkkanaa. Asiakas tunnistaa sen, että se on porkkanaa. Ja se maut on niin kuin tosi niin kuin viimeisteltyjä ja haettu siihen.